kaikille! Aha. Hola kaikille! Tänään me ollaan taas Kanina kanssa täällä. Ja tällä näköjään on aika kovat leikit. Oi vau! Wow. Täällä on kovat leikit käynnissä. Käti pois sieltä. Että kaikki näkee, kun kiti heittää rakkaasta lelua. Ja näköjään kätikeleekin. Ja tällä ei näköjään ollut niin isoa huomiota tällä lelulla. Ehkä mä voin antaa kilelua. Mut siis tänään me esittelen Kaninan leluja. Ja niin. Käti saa lisää virkeitä tonne häkkiin ja katsotaan miten se tykkää. Kuten huomaat, hän on aika innoissaan tästä uudesta virityksestä. Ja niin. Mut hei, muistakaa pistää peukkuun pystyy, jos tykkäsitte tai haluatte lisää tällaisia videoita. Ja muistakaa, että toi kanava tästä, niin sitten pystytään aina perjältä, mitä tapahtuu ja kaikkea mitä uutta tänne tulee. Ja uusia videoita, kaikkia kivoja videoita on tulossa. Ja 40 tilanne spesiaali, jos seuraat päättää päivän, eli siis 24H-haasteen luvassa, koska mä en halus kuvaa sille jos mä herään vaikka herään, haluan siitä kuvaa, sit mä, kun mä menen nukkumaan, että mä kuvaan siitä, niin mun mielestä on tyhmää, niin mä haluan kuvaa silloin, kun mä vaikka herään, ja sitten seuraa vaan, kun mä herään aamulla, koska niin, mutta kiitos. No, ja päätsi tänne kaikki näkee. Mutta tänään mä oon siis tehnyt Kaneelle leluja. Mä haluan näyttää pari ensimmäistä. Ai, oliko sen maahan tippunut tämän ruokaakin? Ja. Eli ekana on tällainen ihan perusvessanapurulla. Mun täytyy laittaa tää joku tämmöisenä takana. Tää piti siis taittaa aikaa, mut ne ei tykännyt siitä. Niin tämä näköjään sai isomman huomion niiltä. Tällaisen lelun. Ihan perusvessanapurullista vaan leikänyt. Tällaisia jo. Niin. Koska käti näyttää selvästi kyllä nytkin tylsää, koska pitää kaivella sitä, joten annetaan nyt se, vedetäänkö nyt näin vaan. Käti? Häti! Et viitti! Okei, okay. Tästä tulee sitten tällainen. Sitten tulee sitten sellainen. Ja lelut on nyt siinä. Mä nyt jos saisin tämän käti tästä pois, sitten pääsen näitä muuta. Sun pepusta tippuu just mun käteen, se on myös papsu. Rock. Noin. Otanpa tämän tälleen ja otan ne lelut alas. Ja mitä siellä tapahtuu? No joo. Mut siis tälleen, tollasia leluja, niin nyt mä voisin näyttää vähän lähempää. Ja mä ajattelin, että noihin leluihin mulla oli tällaisia nappeja. Niin katsotaan, mitä heti käy. Kalitteesta olen tällä. Katsotaan. Aha, teillä on tuonne kun juttu tuossa. Mä niin, mitä siellä tapahtuu? Kiitty tai käti pois siellä. No joo. Näin kiity. Hehua. Molemmat kummakin haluis. Kiity. No joo. Voisit tulla tänne, niin saisitte parempia. Mutta siis joo. Nyt mä olen esittänyt Kanian. Tää on sellainen, mitä mä en itse vielä uskaltanut laittaa tänne kanihäkkiin. Eli siis tällainen pokkana, kun sun pelkästään niin syötän kaiken ja tätä taas pitää vahtia, kun ne syötän. Tämä on ehkä vähän liian rasvainen muutenkin, niin ehkä en sitten tällä oikein tee mitään. Että ehkä pitää pistää myydä eteenpäin. Tai. Ja nyt mä nyt mun kummakin sen häkkiin, niin voisin kuvata nyt teitä sieltä. No niin. Aha. Tuolla on Käti. Täällä on Kity. Ja Pönene. No niin, kaikki pois vaan. Niin, kaikki näkee videoltakin. No niin. Joo, häkki on siivomisi. Joo. En ole sitä nyt siivonut, mutta kyllä mä sen siivoon vielä. Niin kuin aina, kaikki aina on siivomati, kun mä kuvaan. Mutta koska mä kuvaan aina siihen aikaan. Aha, nyt mä sitä kamera juttuu kanelan takas tähän. Anteeksi, pieni. No niin. Niin, joo. Missäköhän ne sellaiset pallot tuli? Kiitos. Niin joo, tällaisia leluja. Näistä nää pitää. Täällä olisi herkkua käti. Tällaisia. Näistä. Nämä on tosi yksinkertaisia helppoja leluja. Helppoja leluja. On ne helppoja leluja. Noniin. Noniin. Onko siellä nyt kärkkiä? Kärkkiä, joo. Kärkkiä. Sohlaatte koko ajan. Joo, on vaan yksi lelu. Okei, jos mä olen yksi sellainen. Tällainen täällä, niin tehdään sitten taas voi näyttää, mitä tällainen tähän edes. Tällainen, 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 tällainen. Ja tänne kakki. Ja kakkia. Noin, sitten tänne pudotetaan pari pientä kakkia. Ja laitan tänne. Tadaa! No niin. Ja nyt mä haluaisin näyttää myös kaneen pari. Siellä, mitä siellä tapahtuu.
Okei, täältä vaan mennään lähempää näitä leikkiöitä. Kiitos, älä sukkakana. Okei, yksi lukkipa täällä lattiallekin näköjään. Te olette aina siinä. Mä en tajun miksi. Täällä ei siis mitään, mutta tää on siis näin hyvä ollut. Hyvä makuna ollut, että on pitänyt tulla oikein syödä sitä kunnolla. Ja. Niin, mitä pidätte näistä? Nää on siis tosi hyviä ja yksinkertaisia, niin ei tarvitse siellä ylikalliita aktivointilla luo ostaa. Ja sellaisia, niin kattokaa miten iloisia ne on. Täällä on tällainen. Tää on maistunut paremmalle tämä häkireuna kuin tämä lelu on tässä maistunut. Kityllä on myös itse asiassa tuolla tollanen samanlainen, mitä tämä on, mutta se on vaan kuuneempi. Ja kätilöltä otettiin tuo aktivointi. Kätilö on tällainen, kun kityllä on tässä aktivointipallo, niin kätilö pitäisi hommaa vielä samanlainen. Mutta täällä taitaa olla enemmän käyttöä. Ja tää on tosi kiva repiä tätä rättiä aina. Vai mitä? Nää on siis tullut kätijäljiltä. Käti halusi, että näitä kuvattaisi, että ne olisi sen vika. Mutta sä oot sitä itse repinyt, niin onhan siis silloin sun vika vai mitä? Sun silmissä unirähmää. Tai no en mä tiedä, onko unirähmää, mutta... Aha, joku tänne on tuolla toisella puolella. Nimittäin Gingeri, eli Ginger, eli kitynä, eli siis tämän veli ja tämän poika. Joo, jotain siihen suuntaan. Mutta joo, ne ei voi tyttöön kaksan poika. Siitä ei ole leikattu vielä. Niin, se ei ole vielä. Voi olla, niin. Mut joo, se pitäisi sitten käydä. Hei, älä syökkä kameraa. Nää on tällaisia toheltajia, että joo, tää video voisi aika vähän lopettelemaan tätä videota. Joo. Voitais aika lopettaa tätä videota vai mitä käti? No niin, mä tuun hakemaan sut täältä. Kumpi on halukkaampi? Okei, käti vaikka. Okei, kiitos sitten. Tää on vielä ihan hirveä siivoaminen näitten kanssa. Mut hei, mä ja Käti haluttais sanoa moikka, hei kiitos kun sä katsoit tän videon, ollaankohan me vähän löydässä. Joo. Mut hei, pitää sanoa sitä, että moikka, kiitos kun sä katsoit tän videon. Ja me toivotaan, että sä tykkäsit tästä. Ja muistakaa laittaa peukkuun pystyssä haluttaa samantyylisiä videoita. Tai jotain kanivideoita muutenkin, vai mitä? Sen kanin ulkokopin esittelyvideo on tuolla ulkona ollut aika kamalaa säätä, niin kanit ei voi mennä sinne ja silleen. Kity on muutenkin liian villi, ettei se välttämättä saa se pois. Mutta Käti My Daysta te tykkäsit aika paljon, Käti Synttäri My Days. Ja hän sanoi, että Käti kuvaa toisen My Day, vai mitä? My Day toki vai? Sun My Day. Mitä sun päivään kuuluu? Sun My Day. Okei, ei sitten pusta. Ja mulla on muutenkin hudelmas vaan, niin ei voida pussata. Mut hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Muistakaa pistää peukkuun pystyyn, jos tykkäsitte. Ja muistakaa tilata mun kanavalta tahansa tilauksessa. Ja se sitten moikka! Moikka! Käti sanoo!